Vuonna 2024 yli 2/3 koko maailman demokratioista äänestää. Mutta voisiko jokin salamyhkäinen digijuttu vaikuttaa siihen, kuinka vaaleissa käy? Lyhyt vastaus on, kyllä voi. Ja kyseessä on asia, joka jokaisen tulisi tietää. Oletko koskaan pannut merkille, miten sosiaalinen media tai jopa Google näyttää sulle eri asioita kuin sun ystäville? Eri mainoksia, eri somepostauksia ja videoita, eri hakutuloksia. Kyse on algoritmeista. Erilaiset tekoälyalgoritmit on kaikkialla läsnä. Digijätit, kuten Google, Meta, TikTokin omistava ByteDance ja muut yritykset kerää palveluissaan meistä valtavia määriä tietoa. Voidaan jopa sanoa, että ne tuntee meidät tietyiltä osin paremmin kuin me itse. Tätä tietoa myydään eteenpäin ja käytetään suosittelu- ja suostuttelualgoritmien toimintaan. Ne antaa meille ehdotuksia siitä, mitä meidän kannattaisi ostaa, mitä lukea, kenen kuvia ja päivityksiä katsella, missä syödä ja ketä deittailla. Tämähän on tavallaan ihanaa. Algoritmi osaa esimerkiksi suositella just sellaista musiikkia, mitä mä haluan milläkin hetkellä kuunnella. Mutta niillä on myös pimeä kääntöpuoli. Algoritmit on aina jonkun tahon tekemiä ja jonkin päämäärän ajamiseen tarkoitettuja. Siksi algoritmien tarkoitus ei ole pelkästään palvella meitä, vaan myös ohjata meidän käyttäytymistä, kulutusta ja asenteita. Meidän päätöksiä digialustoilla voidaan manipuloida niin hienovaraisesti, ettei me itse sitä edes huomata, ja lopulta me luullaan tehneemme päätökset ihan omasta vapaasta tahdostamme. Niin sanotun mikrotargetoinnin eli äärimmäisen tarkan mainosten kohdentamisen avulla samoissa vaaleissa äänestäjät voi saada ihan erilaiset käsitykset vaalien teemoista. Muun muassa Saksassa on havaittu esimerkkejä, kuinka yksi ja sama puolue oli suunnannut vihreistä asioista kiinnostuneille ihmisille poliittista mainontaa, jossa puolue ilmaisee huolensa ilmastonmuutoksesta, ja tiheään matkustaville mainontaa, jossa puolueen arvoista annettiin lähes päinvastainen kuva. Sitran tekemässä digivaltaselvityksessä havainnollistettiin, miten myös poliitikot itse joutuu tämän datan keräämisen ja algoritmisen vaikuttamisen kohteeksi. Esimerkiksi erään poliitikon ostokset kodinkoneliikkeen kivijalkamyymälässä päätyi henkilötietojen kera sekä Googlelle että Facebookille. Yhteiskunnallisten vaikuttajien itsestään luovuttama data on digijättien kauppatavaraa siinä, missä meidän muidenkin, ja yhtä läpinäkymätöntä. Ongelma ei ole yksittäiset mainokset, joita me nähdään, vaan se, jos sama viesti tulee eri muodoissa toistuvasti ja kaikkialta. Mikrotargetointi, eri poliittisten ehdokkaiden esittämisjärjestyksen muovaaminen hakutuloksissa tai ehdokkaiden näkyvyyden lisääminen tai vähentäminen on strategioita, joiden avulla meitä voidaan hienovaraisesti houkutella tietynlaisen poliittisen sisällön pariin. Näiden suosittelualgoritmien takia meidän jokaisen somefiidi näyttää ihan erilaiselta, mikä saattaa aiheuttaa turhaa pelkoa ja eripuraa ja ajaa meitä ihmisiä kauemmas toisistamme. Kuten mainitsin, joitain teknologiayrityksiä on jopa suoraan syytetty demokraattisten vaalien manipuloinnista tekoälyalgoritmeilla, ja yhä useammat tahot, kuten EU, vaatiikin tekoälyn tiukempaa sääntelyä demokratioiden suojelemiseksi. Faktabaari on tammikuussa 2024 käynnistänyt kumppaniensa kanssa digivaalivahtiprojektin. Koska nämä alustat itse ei suostu jakamaan dataansa algoritmeista avoimesti, digivaalivahdissa viedään kymmenkunta konetta ympäri Suomea nuuskimaan sitä, mitä suosittelualgoritmit suosittelee suomalaisille vaalien alla. Onkin tärkeää, ettei me luoteta ja noudateta sokeasti algoritmien neuvoja ja uskota sinisilmäisesti, että meidän netissä kohtaama näkymä on jollain tapaa totuudenmukainen. Yritykset tietää meistä kerätyn datan ansiosta paljon siitä, miten meitä voidaan manipuloida, mutta me itse ei, sillä verkkopalvelut ei kerro läpinäkyvästi, miten ja mihin ne hyödyntää meistä keräämiään tietoja. Tämä niin sanottu digivalta keskittyy huolestuttavan harvan suuren teknologiayrityksen käsiin. Ja siksi meidän kaikkien on tärkeää vaatia näiltä teknologiajäteiltä vastuunkantoa ja läpinäkyvyyttä toiminnastaan. Toimivaa sääntelyä odotellessa tärkeää on myös ottaa vastuu oman yksityisyytensä ja datajälkensä suojelemisesta. Tutustu huolella käyttämisi somealustojen ja muiden sovellusten asetuksiin ja kiellä niitä sekä kolmansia osapuolia keräämästä susta tietoa profilointia ja mainosten kohdentamista varten. Voit myös yrittää opettaa algoritmeja sen suhteen, mitä sisältöjä haluat nähdä ja mitä et. Erilaiset selainlaajennukset, kuten Ghostery, DuckDuckGo Privacy Essentials sekä uBlock Origins, estää evästeitä seuraamasta sua. Tiedonhaku voi käyttää Googlen sijasta esimerkiksi dataa keräämätöntä DuckDuckGo-hakukonetta. Muista, että sivustojen tarvii pyytää lupa vain ei-välttämättömille evästeille, eli niille, jotka liittyy esimerkiksi profilointiin ja mainoksiin.
Voit siis aivan hyvin kieltäytyä evästeistä aina, kun niistä kysytään. Ja seuraavalla kerralla, kun somettelet menemään, niin mieti, miksi sulle näkyy just sitä, mitä näkyy siellä ja millä tavalla se vaikuttaa suhun. Oo siis utelias ja algoritmiaktiivinen. Ja muista, netissä näkemäsi hämmentävän sisällön osalta, pysähdy, harkitse ja tarkista.